Nöyryytys maailman edessä. Trump ja von der Leyen tapasivat Skotlannissa Trumpin golfkentällä, missä Trump saneli ehdot, ei neuvottelua tasavertaisten välillä, vaan imperiumi komensi vasalliaan. Von der Leyen nyökytteli hiljaa, täysin nöyryytettynä ja ironisesti kylläkin maansa myyneen näköisenä ja sanoi vain, ainakin saimme sopimuksen ja vakautta. Sopimuksen ytimessä on siis 15% tullit EUn viennille USAhan. Sopimukseen sisältyvät teräskiintiöt toimivat piilotulleina, sillä EU suostuu rajoittamaan teräsvientiään Yhdysvaltoihin ja Yhdysvallat voi muuttaa näitä kiintiöitä milloin tahansa mielensä mukaan ilman vastatoimia. Käytännössä tämä vastaa ylimääräisiä tulleja ja New York Timesin mukaan teräsvienti jatkaa jopa 50% tullien alla. EU lupaa 750 miljardia USA:n LNG-kaasulle 3 vuodessa. Von der Leyen väittää sen edullisemmaksi ja ennen kaikkea paremmaksi energiaksi kuin venäläinen, mutta todennäköisesti se tulee olemaan kalliimpaa kuin edes norjalainen energia pitkän logistiikan takia. Euroopan energiakriisi jatkaa syvenemistään. Lisänä 600 miljardia USA:n aseisiin ja sijoituksiin, mikä puolestaan romuttaisi Saksan omia sotateollisuushaaveita. Suhteet Kiinaan ja Venäjä ovat romahtaneet, joten vaihtoehtoja ei ole. Tämä kiihdyttää deindustrialisaatiota ja sitoo USA:n rappeutuvaan Eurooppaan pitkällä tähtäimellä, joka vaikuttaa olevan EU-elitin tavoitteena. Jaa mielipiteesi alle ja muista tykätä videosta sekä seurata kanavaa.